Jumalani pelasta, pelasta mut häneltä. Hän ei tunne minua, enkä minä häntä. Kun mä saavun portille, käännytä mut takaisin. Mä en kuulu vielä sinne, lähetä mut takaisin. Anna minun ymmärtää, miksi jokainen päivä joskus tekee kipeää. Sydämeni tuli ja jää, ne toisensa kohtaa kaiken hävittää. Silti mä saan tuntea sen, hän on täällä, täällä jäädäkseen. Jumalani armahda, armahda mut itseltäni. Olen joskus raaka, runneltu syli. Kun mä saavun portille, älä päästä sisään. Mä en tahdo vielä sinne. Anna mulle lisää, anna minun ymmärtää, miksi hänellä on iho, joka saa mut itkemään. Sydämeni tuli ja jää, ne toisensa kohtaa, kaiken hävittää, silti mä saan. Tervetuloa, säveltäjä, sanottaja, laulaja Anna Eriksson. Kiitos. Huhhuh. Tuon jälkeen ei voi sanoa muuta kuin huhhuh, kerta kaikkea. Tämä Pelasta mut on sun 9. albumilta Mana. Ja tässä tavallaan jatketaan sitä samaa irtiottoa, minkä otit tuohon iskelmätähden uraasi, mikä nähtiin tuossa Garden of Loveissa, mutta nyt suomeksi. Kävikö mielessä jatkaa jossain vaiheessa tätä englanninkielistä linjaa vai? No se oli tarkoituskin alun perinkin olla vain yksi levy englanninkielistä musiikkia, koska se oli jo oli pitkään silloin pyörinyt mielessä, että semmoinen pitäisi tehdä, mutta mä toivon, että ei se jää myöskään viimeiseksi englanninkieliseksi levyksi, mutta nyt oli taas hieno tehdä suomeksi. Kyllähän lyrikoiden kirjoittaminen suomeksi on vaikeaa, mutta tuntuu läheisemmältä. Totta kai, koska se on kotikieli ilman muuta. Aivan. Niin tosiaan siis edellinen albumisi jo poikkesi, tämä Garden of Love, ja nyt olet entistä vahvemmin omalla linjalla nyt tässä Mana-levyllä, niin millainen prosessi oli tehdä tämä levy?
pitkä ja kivinen. Siis ainahan levyntekoprosessi on vaikea. Mä aloitin tekemään näitä lauluja vuosi sitten ja mulla meni aika pitkä aika, että mä löysin sen, että minkälainen suurin piirtein tästä levystä tulee. Siinä pitää niin kuin luoda semmoinen tietty maailma, mistä ammentaa sitten niitä lauluja ja sitä musiikkia. Mutta sitten kun se yksi kappale on tehty, kaksi kappaletta, niin sitten se lähtee. Mutta ei se koskaan helppoa ole, mutta eihän se pidä ollakaan. Ja tämä äänimaailmakin on täysin erilainen. Kuinka vaikea tai helppoa oli löytää juuri se, mitä etsit? No sitten kun mä olin saanut ne laulut valmiiksi, niin mulla oli kyllä aika selkeä kuva siitä, että miltä tämän pitäisi kuulostaa. Ja tässähän on tehty semmoisia vähän ehkä epätavallisia ratkaisuja nykymusiikkiin, että tämä kuulostaa vähän niin kuin vanhalta levyltä, että tässä ei ole laulu äänelle sinällään ei ole, sitä ei ole niin kuin oikeastaan käsitelty paljonkaan ollenkaan. Eikä pidäkään. Niin, ja tarkoitus oli saada semmoinen visio tai näky jokaisen laulun kohdalla. Että ne vähän muuttuu semmoiseksi elokuvamaisiksi näyksi. Ja sitä varten se ehkä se semmoinen tietynlaisen visuaalisuuden ja sen, että minkälainen maailma niistä kaikista sauneista syntyy, niin siinä menee aikaa yllättävän paljon. Tai jännää, kun sanot just ton elokuvallisuuden. Se todella niin kuin täysin tiedä, mitä tarkoitat. Kun kuuntelin tämän Mana-levyn, niin se pysäytti minut ainakin ihan täysin. Ja se tuntuisi hirveän keinotekoiselta tässä alkaa kysymään sulta, että mistä nämä laulut kumpuaa tai mitään tämmöistä. Koska niin kuin jokainen näistä puhuttelee kuuntelija ihan täysin omalla tavallaan. Mutta se fiilis, mikä tässä tuli kuitenkin, oli, että lähdit ajatuksia, tunteita herättämään näillä nimenomaan. No se on musiikin tarkoitus. Niin eikä niin kuin pelkästään viihdyttämään. Eikä oikeastaan ollenkaan. Mä en koe, että täällä on ihan tarpeeksi viihdyttäjiä ja vielä musiikissa pitäisi pystyä säilyttämään se, että miksi sitä ylipäätään tehdään, on just niin kuin sä sanoit, tunteiden herättäminen. Ja siihen mä kyllä totta kai. Onko nyt näiden kahden levyn jälkeen, varsinkin tämän Manan jälkeen, sellainen olo, että nyt olet todella löytänyt oman äänesi? Joo, kyllä on. Sitä varten just se Garden of Lovekin oli mulle erittäin tärkeä levy, koska sitä kautta mä otin sen askeleen siihen se oli aika rohkea veto ja se on semmoinen, ehkä semmoinen, vähän semmoinen haastajan tie on se mun tie. Ja mä haluan tehdä semmoisia asioita, jotka tuntuu oikealta ja jotenkin, että rakastuu siihen musiikkiin yhä uudelleen. Ja se pitää tapahtua joka levy kohdalla, se rakastuminen vähän uudelleen. Ja siksi se on hyvin vaikeeta. Että se pitää aina sytyttää se jotenkin se palo siihen ja se lähtee niin monesta asiasta yhtä aikaa, mutta mulle tämä laulujen kirjoittaminen, niin se on avannut täysin uuden maailman tähän esiintymiseen ja musiikkiin ylipäätään, että sitä ei voi sanoa edes selittää. Silloin kuitenkin, tämä oli 9. albumisi, niin se on 7 tällaista iskelmägenreen kuuluvaa. Ja sitten oli Garden of Love, nyt tämä Mana, niin jotenkin sellainen tunne tulee, että se on ollut iso harppaus itsellesi, mutta tuliko siinä sitten väsyminen tämän 7. iskelmälevyn jälkeen, että onko tämä nyt se juttu, mitä mä haluan tehdä? No ei oikeastaan siinä mielessä, koska kyllähän mä tein sitten jo tälle 6. ja 7. niin mä tein tosi paljon musiikkia itse ja se avasi, niin kuin mä sanoin, ihan semmoisen uuden katsantokannan koko tähän työhön, mutta kai sitä sitten levyltä menee enemmän siihen suuntaan. Ei, sekin on väärin sanottu. Jokainen levy heijastaa ehkä sitä sen hetkistä tilaa ihmisenä ja niitä ajatuksia, mitä on, ja niitä pelkoja ja niitä tunteita. Et en mä voi sanoa, että seuraava levy olisi sellainen kuin Mana, mutta siinä on kyllä varmasti semmoinen, se peruspohja on,
on jo olemassa. Et sitä mun ei tarvitse rakentaa enää uudestaan. Ollaan matkalla jännittävään niin. paikkaan. Onko nyt semmoinen olo, että sulla on hyvinkin tiukasti oman urasi ja musiikkisi omissa käsissäsi? Se on omissa käsissä ja sitä mä pidän niin kuin ensiarvoisen tärkeänä. Että se on vähentymässä koko tässä musiikkimaailmassa se, että taiteilija saa itse tehdä sen oman taiteensa. Kukaan ei puutu siihen, koska silloin se on yksilöllistä, silloin se on persoonallista, silloin se heijastaa sen taiteilijan sielunmaisemaa just niin kuin pitääkin. Että siitä ollaan vähän siirtymässä pois, koska kaikki on niin markkinavetosta. Mutta ihan sama kuin kuvataiteilijalle, että jos hänelle sanottaisiin, että tätä tulee nyt 5 eri taiteilijaa maalaa tätä sun taulua, niin hän voisi sanoa ehkä, että ei käy päinsä. Mm. Että kuinka hankalaa on sitten vakuuttaa joku vakuutella jollekin levyyhtiölle, että hei, ihan oikeasti tämä on varmasti hyvä juttu, vaikka tämä on ihan erilaista kuin mitä te olette tavallisesti odottaneet multa? No mä en sillä tavalla, onneksi mä en ole lähtenyt tolle tielle, että mä lähden sillä lailla vakuuttelemaan ketään. Että ei, sekin on se vaihe, kun tekee, niin se liikkuu semmoisesta riemuvoitoista täydelliseen epätoivoon se työskentely. Niin mä en ole paljon yhteydessä silloin kehenkään, koska mä tiedän sen, että levyyhtiössä mietitään helposti sellaisia asioita, mitä silloin ei voi miettiä, kun tehdään musiikkia. Esimerkiksi sitä, että kuinka paljon tämä myy, kenelle tämä on tarkoitettu tai soiko tämä radioissa. Mm. Mä en semmoisia halua miettiä silloin, kun mä teen sitä musiikkia. Sitten mä vaan niin kuin otan sen riskin ja menen tulta päin ja toivon, että se löytää niin kuin kuulijat. Mutta mitään muuta siinä ei voi oikein. Tämä on mielenkiintoista tosiaan, mitä sanoit tuosta, että levyyhtiössä mietitään vähän eri lailla näitä juttuja, radiosoitontaa sun muuta. Kaventaako se nyt aika paljonkin sitä musiikkitarjontaa, mitä meillä on? Mun mielestä se valitettavasti, kyllä se kaventaa ihan hirveän paljon. Et mun mielestä se kaventaa suomalaista musiikkikulttuuria ihan siis roimasti. Että kyllä mun mielestä, siis eihän se ihan, kuka tämä oli, tämä Esa Leskinen kirjoitti musta Voimalehdessä hyvin, että kun taiteesta ei ole tarkoitus hyötyä kenenkään, kun siitä ei voi hyötyä, niin se jotenkin, se on ehkä just taiteessa se kaikista parhain asia, että se on vaan tarkoitettu herättämään tunteita ja ihan toisenlaisia asioita kuin hyödykkeeksi. Ja silloin jotenkin ollaan väärällä tiellä, jos tehdään musiikista hyödykettä ja semmoista, että tehdään lauantai-päivän ostoksia ja sitten se musiikki soi siellä taustalla. No millaiseksi sitten nykyään, siis laulajia otetaan kaikista laulukilpailuista TV:ssä ja muuta. Mm. Mikä on sen laulajan asema tätä nykyään sitten? No mun mielestä ei kauhean hyvä. Ja se, että siinä pitäisi olla niin valtava kapasiteetti niin nopeasti pystyä rakentamaan sitä omaa uraa. Että kenellä sellainen on? Koska mä ajattelen, nyt vasta mullakin on sitä kapasiteettia. Ja mä aloitin 18-vuotiaana, täytin muutama päivä sitten 35. Mä oon tehnyt 17 vuotta. Ja mä oon nähnyt ihan kaiken ja tiedän, että miten tämä suurin piirtein toimii, tämä business. Jos sitä nyt sitten haluaa bisnekseksi sanoa, niin mä jotenkin niin kuin ajattelen, että miten he pystyvät niin nopeasti, tämmöiset ihan nuoret ihmiset, ajattelemaan pitkällä tähtäimellä sitä omaa työtään. Ettei se menisi vaan semmoiseksi hyväksikäytöksi, että laulat nyt näitä ja heippo deisit, kun ei enää levyt myy. Mä en näe sitä oikeana tapana. Siinä pitäisi olla joku siinä välissä miettimässä, että miten niiden käy. Toivottavasti nämä terveiset menevät nyt oikeaan osoitteeseenkin. Kiitoksia valtavasti vierailusta. Kiitos kovasti.